Alavuoden veteraanien perinnehuone on tietysti nimenomaan alavuotelaisen veteraanien sotatiestä ja tapahtumista ja kokemista asioista kertova. Tätä ei olisi ilman veteraanien myötämielisyyttä asialla. Esineistö käsittää kaikenlaista talvi- ja jatkosodan aikana koottua ja nähtyä. Ja tällainenkin on säilynyt. Tänne on koottu kuvat kaikista talvi- ja jatkosodan aikana kaatuneista alavuotelaisista. Ja suurin piirtein jokaisesta se kuva on aikaa myöten saatu, että näitähän on täällä satoja kaiken kaikkiaan. Tykki on pihassa, talon pihassa ja veteraanit tietävät sitten ne harvat, joita enää on jäljellä, niin ovat kertoneet sitten ja lahjoittaneet kaikenlaista.